Päivä 12. Crossing Greenland kite skiing until I reach the other side. Nyt on kyllä pakko sanoa, että ei ole mitään käsitystä päivistä, mutta tällä hetkellä juuri pystytettiin leiri 12 ja jälleen vähän reilu 100 kilometrin päivä. Ihan voi olla tyytyväinen taas tähänkin päivään. Toki edelleen polvet on pahin vihollinen tällä reissulla. Ne on kun rautanaulat löisi pystyyn niihin ja joutuu tauottelemaan välillä, jotta saa vähän palautettua. Se staattinen seisominen ottaa todella vahvasti polviin. Se mikä oli jännä huomata, niin 8 päivää meni siihen, että teltassa elämisessä tuli arkea. Se alkoi tuntua niin kuin hyvälle, että tässä on hyvä rytmi ja täällä viihtyy. Ja kyllä jäätikkö on ollut kyllä hieno paikka, jota on ollut mahtava kokemus kaiken kaikkiaan jo tähän asti. Raskas, mutta se nyt oli tiedossa. Nyt kun vaan päästään aikataulussa maaliin, niin voi olla tosi tyytyväinen. Ja voi vitsit, että on aivan jäätävä ikävä kotio kyllä, että tässä on parit itkut tullut tirautettua heikkona hetkinä, mutta kohta ollaan taas lähempänä maalia. Tervetuloa seuraamaan mun matkaa.